they went quiet. And for them talking about the power of the gospel. And the cool feeling for happy, they went quiet. They went fire. Purple and talking about the power of the gospel. In the cool feeling for happy, they went fire. Did you feel the beat? Look at how loud. Why don't we keep the rhythm to body down? No tää väkkärissä meni, niin miksei tää mene sit tässäkin? Ota se tarkkaan sillä, että sä... Noniin, nyt mä menen sit. Kun on saanut tuon väkkärissä ne matot, niin saat vähän jauhetta, saat vähän nirkkaa, musta tuntuu, että mä vähän himaan. Tää on taas Sami näitä sun juttuja, mä yhtään. On down into the middle of the birdies again. In the cool feeling for happy, they went fire. Purple and talking about the power of the gospel. In the cool feeling for happy, they went fire. Oli ihan hyvä päivä. Vaikka mä joudun kesken lähteä, mä just tulin, mutta olette varmaan sit lähtemässä, niin mä lähden nyt sit varmaan teidän kanssa syömään. Kun mä en oo täällä oikein, mä olisin nilkka. En mä sit oo jaksanut oikein olla. Lähdetään syömään. Lähdetään syömään. Hei, mennäänkö me vetää kebabia vai jotain muuta, kun mulla on kauhea nää. Hei, käydään kaupassa. Mä sit oon maskassa jostain. 4 litraa limua. Mennään nyt tänne taksiin, niin kun mulla on kauhea nälkä. Tää oli ennen kotipizza, mut nykyään toi omia ei halua. Kävin täällä monta kertaa silloin joskus. Mä aion varmaan ottaa jonkun tupla juusto perhepizzan kertaa 4. Ja sit 3 litraa. Tai jotain semmoista, en mä tiedä. Huhhuh, nää on oikeesti jaksa syödä enää ollenkaan. Ja vedä päkki. Sami, älä nyt jaksa, mä aina näin sun juttuja. Ei tästä tule enää mitään. Mä lähden kotiin. Mä sattuu muutenkin patsaa. Joo! Mitä vissiä? Ei jumalauta! Vittu, että toi kivaa! Sairaan hauska. Niin on vielä. Taskut aina kiinni. Niin, taskut pitäis olla aina kiinni. Aina pitäis olla kiinni, nyt ei oo. Niin kato, käy näin muuten. Saakeli! Ei jumala! Nyt lähdetään katsomaan. Hyvä. Kato vielä. No. Ei vaalea! Vitsi miten noloo! Ai ai, lähdetään himaan syömään kaurapuuroa. Joo, kiitti.